Tervetuloa Taksi Helsingille. Hei, nimeni on Simo Heikkinen. Olen tekninen asiantuntija Taksi Helsingillä. Taksi Helsinki on Suomen suurin ja paras taksien välitysyhtiö. Haluamme tarjota asiakkaillemme aina parhaan mahdollisen kokemuksen taksimatkalla. Taksi Helsinki, luottamuksesi arvoinen. Joitain vuosia sitten Taksi Helsinki kartoitti vaihtoehtoja uudeksi taksamittariksi. Otimme yhteyttä Titekiin, koska tiesimme, että heillä on laaja kokemus ja asiantuntemus taksimaailmassa. Tiesimme, että heidän kauttaan löydämme parhaan mahdollisen vaihtoehdon meille. Titek suositteli meille Capman taksamittaria. Nyt 3 vuoden käytön jälkeen olemme olleet erittäin tyytyväisiä ja ennen kaikkea kuljettajamme ovat olleet tyytyväisiä. Laite on selkeä ja helppokäyttöinen. Yhteistyömme Capmanin ja Titekin kanssa on toiminut erittäin hyvin ja uskon sen toimivan niin myös jatkossa.